Tervetuloa Mestiksen kiekkokaupungin matkaa Keuruulle. Tässä jaksossa tapaamme viime kauden mestarijoukkueen taustahenkilöitä. Jututimme Keupan huoltopäällikköä Johannes Mannia ja kysymme, mistä huoltajanpäivä koostuu ja mistä tietää, että luistimet ovat olleet hyvissä käsissä. Joo, eli normaali työpäivä on tuolla Orfer Oy:llä, korjaan sähkö- ja servomoottoreita 804 ja sieltä suoraan tänne hallille sitten. Ja yleensä luistimen terotuksella se alkaa ja pannaan pojat jäälle. Ja sitten kun pojat tulee jäältä, ne aletaan pyykkiä pesemään ja huoltamaan lisää, korjataan varusteet kuntoon seuraavaa päivää varten ja terotellaan luistimet. Ja siinä se menee iltaa yleensä tuonne 90, kun täältä kotia hipsitään. Niin, kyllä kai se täytyy niinku teoilla ansaita eikä puheilla tuolla kopissa, että saa sen pelaajien arvostuksen ja ehkä siitä, että ne pelaaja antaa toisen kerrankin vielä luistimet terotettavaksi, niin sitä mä oon pitänyt semmoisena hyvänä merkkinä, että ilmeisesti kaikille huoltajille niitä ei anneta, vaan niitä kuljetellaan sitten tai lähetellään johonkin päin Suomeen terotettavaksi. Tuolta on ollut ihan noita liigapelaajia, kun meillä on aika paljon tässä ollut käymässä, niin nekin on niin kuin aina terotettanut mulla luistimet, kun lähtee takaisinpäin tuonne kirkkaampiin valoihin. Että se on semmoinen niin kuin minulla kärkiosaamista niin sanotusti, että kaiken muun ohella. Niin, kyllä tämä hyvä paikka on nuoren pelaajan harrastaa, kun täällä on vähän virikkeitä. Näinhän ne on tuolla muissakin medioissa jo kokeneemmat sanoneet, että ei ole niitä ravintolaelämää ja semmoista ei ole tarjolla noille pelaajille niinkään paljon, että keskitytään siihen olennaiseen eli jääkiekkoon täällä. Kävimme kysymässä Keupan pitkäaikaiselta fanilta Ola Turuselta, mitä Mestiksen voitto Keurulle merkitsi ja miten hän näkee Mestiksen roolin suomalaisessa jääkiekossa. Kovassa nosteessa arvostus jääkiekko on tällä vuonna noussut viime kauden mestismestaruuden myötä. Että ainahan, jos jotain hienoa tapahtuu, niin sillä pitää olla myöskin vastapaino. Eli kyllähän sitä vastustetaankin, kun se on halliremonttia. Mutta kyllä se tälle kylälle on niin semmoinen yhdistävä tekijä. Se luo semmoisen tietyn, niin kuin aikanaan Nemonieminen on lanseerannut sen ihmisten joukkueen. Niin kyllä se on niin, kuin, niin hieno asia tälle kylälle, mikä yhdistää hyvinkin yhteisöllinen. Meidän niin kuin arvot on sitä, että jokaiselle on tilaa, paitsi väkivallalle. Et me halutaan lisää lapsiperheitä mukaan tähän näin, ja sillä, että näistä ottelutapahtumista tulisi turvallisia ja lapsiperheille ystävällisiä, että kaikki viihtyisi niissä tapahtumissa. Se on meidän niin kuin fanclubin perusajatus, että tullaan nauttimaan jääkiekosta, katsomaan hienoa tapahtumaa ja voidaan lähteä vastustajan fanclubin kanssa vaikka käsikäessä pois. Mestis on älyttömän hyvää kiekkoa, koska kaikilla on näytön halua täällä. Ja tänne tulee liigapelaajia paikkailemaan loukkaantumisen jälkeen kuntoonsa ja hakemaan pelikuntumaan. Täällä nähdään kyllä hyvää peliä. Kävimme jututtamassa joukkueen monitoimimiestä Juuso Mörskyä, joka pelaamisen ohella hoitaa myös Keupan myynnillisiä asioita. Kysyimme Juusolta, miten hän on onnistunut aikatauluttamaan oman arkensa, että tulosta syntyy niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin. No on siinä tietysti, tämä on mulle ensimmäinen vuosi, että mä oon tässä niinku roolissa, että muuten mä oon aina pelannut ja viimeiset kaksi kautta pelasin ulkomailla ammatiksi, että ei ollut niinku mitään muuta toimintaa, niin on se ollut opettelua kyllä, että sen balanssin löytämistä ja että välillä, sanotaan näin, että välillä on ollut lepposampaa ja välillä sitten on ollut töitä aika paljon, mikä on sitten näkynyt varmaan, jos ihan rehellisiä ollaan. No kyllä Keupassa aina, ei se joukkuehengestä ei ole kyllä ollut Keurulla ikinä kiinni, että kyllä me ollaan aina pyritty pitää että kun jos tänne Keurulle tullaan pelaamaan Mestistä, niin ei, kyllä tämä pitää olla kuitenkin sitten hauskaa, että siitä se ei ole ikinä ollut kiinni. Ja nyt sitten viimeisinä vuosina niin ollaan saatu kyllä hyviä joukkueita tänne kyllä koko ajan, että viime kaudella tietysti mestarijoukkoja näin, ja siitä saatiin sitten vielä jäämään tietynlainen pelaajarunko tuohon noin, niin on kyllä hyvä joukkuekin tänä vuonnakin kasassa. Että kyllä Mestiksellä on aina ollut iso rooli suomalaisessa jääkiekossa, ja onhan tästä niin kuin hyviä pelaajia ponnistanut kirkkaisiin valoihin, mutta
sitten toisaalta mä toivoisin tota, kun sitä aina kuulee sitten, että Mestis on niin tärkeä sarja ja Mestis on tota, hyvä olla ja sitä pitää kehittää, mutta sitten se ei ole mun mielestä ihan tota, käytännön tekoihin asti vielä tota, mennyt sitten siellä ihan tota, ylimmällä taholla, että varmaan niin kuin tietynlaisessa murrosvaiheessa on Mestis, että se hakee tällä hetkellä, että mihin suuntaan se on menossa, että tota, ja tämmöisessä murrosvaiheessa niin on tärkeää tehdä niitä oikeita päätöksiä, mitkä ei välttämättä ole aina helppoja, mutta tota, ehdottoman tärkeä rooli kyllä suomalaisessa kiekossa. Ja pakko kyllä sanoa, että on se uskomatonta, että ne fanitkin tulee meidän vieraspeleihinkin ja meillähän on fanklubi ihan ry-pohjalta toimiva ja kiertää meidän mukana, ei välttämättä ihan joka pelissä, mutta tota, monessa pelissä aina joku pieni porukka. Ja se on kyllä semmoinen tota, juttu, mitä on varsinkin nyt näin tota viimeisinä vuosina huomannut, että mitä iso arvo sillä on, että meillä on faniporukka. Ja sitäkin yritetään kehittää sitten sitä yhteistyötä myös niin kuin isommaksi ja paremmaksi ja molemmille sopivammaksi. Keupan pitkäaikainen yhteistyökumppani on Otavan Kirjapaino. Tapasimme heidän myyntipäällikön Mika Liuskan ja kysymme häneltä, mikä hänen oma suhde jääkiekkoon on ja miten yhteistyö on toiminut historian saatossa. Henkilökohtainen suhde on tietysti, mä oon pikkupojasta asti pelannut ja tota, isoveljet aikoinaan opettanut sinne mennä ja maalivahtina olin toistakymmentä vuotta silloin tota, ihan Suomi-sarja, miten se nyt on 80-luvulla, miten nyt katsoo näitä, joku 32-36 parhaan joukkojen mukana, että Keopassa olin silloin ja Keopassa junnuna ja Jypissä kävi A:ssa ja B:ssä itse ja sieltä tulin sitten takaisin Keurulle. Ja no se on pitkä historia, että tota, sanotaan näin, että oli 60-luvun alkupuolesta vai ensimmäisesti ja tota, olisikohan 58 tai 60 ja tässä nyt yksi esimerkki, vuoden 66 pelipaidat annettu jo silloin seuralle ja tota, oltu mukana tämmöisellä kuin Focus-urheilu mukana, silloin kustannusyhtiö Otava ja Kirjapaino oli sama yhtiö, mutta tota, kustannusyhtiö on lahjoittanut seuraavalle toiset tai kolmannet, en ole nyt ihan varma, mutta pelipaidat silloin ja siitä lähtien on sitten oltu enemmän tai myöhemmin mukana, mutta meille tietysti tärkeää, että ollaan mukana. Tapasimme Keupan hallituksen jäsenen Olli Raaskan ja kysyimme häneltä, millainen kiekkokaupunki Keuruu on. No tota, tämmöisenä oikein kunnon jääkiekkokaupunkina, niin tietysti lyhyt historia, mutta tämmöisellä tasolla, mutta pieni ja innokas kiekkokaupunki ja nimeä tietysti tuosta Jyväskylästä niin sen kautta tullut tähän kovasti lisää apuja. No yli 40 vuotta Keupassa mukana olleena, ensin tietysti juniorina pelaajana ja sitten edustuskiekkoilu 15-vuotiaana mukaan. Silloin oli 70-luvulla niin pieni porukka, että 15-vuotiaskin poika pääsi edustuskiekkoilun mukaan. Ja sitten jonkun aikaa edustuskiekkoilua ja sitten ollut tuomarina ja ollut hallituksessa ja ollut puheenjohtajana. Pyörittänyt sitten tätä miesten kiekkoilua Keurulla, niin sitten melkein nyt sitten jo viimeiset 15 vuotta. Ollut tässä nyt sitten Mestiksessä mukana viime vuonna. No kyllä se ollaan näin pienellä paikkakunnalla ja pienillä resursseilla, niin vakiinnuttaa tämä Mestispaikka, niin se on se meidän juttu tässä näin. Ja eikä lähdetä korkeammalle, ei lähdetä liioittelemaan. Saataisiin nämä täällä niin kuin jäähalliasiat kuntoon, se on niin kuin se ensimmäinen juttu ja sitten saataisiin tämä joukkue semmoiseen tai seura semmoiseen malliin, että saataisiin tämä talous vakaalle pohjalle. Ne on ne isot jutut meillä tässä.